Moi. Venäjän entinen presidentti ja nykyinen Venäjän turvallisuusneuvoston varavalehtelija Dmitri Medvedev sanoi tiistaina seuraavaa. Vastaus on, että vihaan niitä. Ne ovat paskiaisia ja äpäriä. Ne haluavat, että me ja Venäjä kuolemme. Ja niin kauan kuin olen elossa, teen kaikkeni saadakseni ne katoamaan. Sitaatti kiinni. Siis tällaista tekstiä puhuu Venäjän entinen presidentti, kun hän käsittelee ukrainalaisia tai yleensä länttä. Tällaista vihapropagandaa, suoralaista hitlerimäistä puhetta Venäjä suoltaa propagandassaan joka päivä omille kansalaisille. Toinen johtohenkilö, eli Venäjän ulkoasiainvalehtelija Sergei Lavrov, pyrki vierailulle Serbiaan, mutta ei päässyt perille, koska Serbian naapurimaat sulki ilmatila. Tästä Lavrov oli hyvin närkästynyt ja sanoi, että tämä on ennennäkemätöntä ja hävytöntä. Minä sanon Lavroville, mikä kantti Venäjällä on vaatia joidenkin kohteliaiden kansainvälisten käyttäytymissääntöjen noudattamista? Lopeta mariseminen. Lavrov jatkoi, että me pyrimme Ukrainassa vapauttamaan Itä-Ukrainan natseista. Vapauttamaan Itä-Ukrainan natseista, pommittamalla Itä-Ukrainan kaupungit takaisin kivikaudelle, murhaamalla siviilejä, raiskaamalla siviilejä, ryöstämällä siviileiltä heidän kodinkoneensa, varastamalla Ukrainalta viljaa. Tällaista tuhoa aiheutetaan ja sitä kehdataan vielä puolustaa. Nyt Venäjän hyökkäyksen seurauksena osassa maailmaa on uhkana ruokakriisi, jopa nälän hätä. Venäjä, kuten Lavrov Turkissa, syyttää tietysti Ukrainaa, mutta syyllinen on yksin Venäjä. Ilman Venäjän raukkamaista rikollista hyökkäystä Ukrainaan, ilman tätä sotaa, ei olisi tällaista uhkaa. Ukrainan satamat olisivat auki, Ukrainan vilja virtaisi maailmalle. Totta kai kannatan kaikkia neuvotteluja tämän ruokakriisin ehkäisemiseksi, tapahtui ne sitten Turkin välityksellä tai muutoin. Mutta näissä neuvotteluissa ei voida painostaa Ukrainaa, ei voida väittää, että Ukraina olisi jotenkin syyllinen. Toivon, että tämä on mielessä myös esimerkiksi Ranskan presidentti Macronilla, Saksan liittokansleri Scholzilla ja kumppaneilla, jotka ovat käyttäneet esimerkiksi Macron huolestuttavaa puhetta siitä, että pitäisi katsoa, että Putin pelastaa kasvonsa. Kuten Puolan presidentti sanoi, ei Hitlerin aikana sanottu, että pitää huolehtia siitä, että Hitler pelastaa kasvonsa. Ymmärrän sisäpoliittisia paineita. Tämä sota, jonka Venäjä on aloittanut, se nostaa hintoja, energiahintoja, elintarvikkeiden hintoja kaikkialla maailmassa. Ja ymmärrän, että Ranskassa, Saksassa, Italiassa ihmiset ovat tästä syystä huolissaan, ovat vihaisia omalle hallitukselle. Mutta toivon, että Macron ja kumppanit ei ole niin raukkamaisia, että ne tämän sisäpoliittisen paineen vuoksi ja vallan menettämisen pelossa ryhtyisivät painostamaan Ukrainaa johonkin sellaisiin rauhanehtoihin, johon Ukrainan ei pidä suostua. Päinvastoin, Ukrainalla pitää antaa kaikki mahdollinen tuki. Rauha on saavutettavissa, kun Venäjä vetäytyy, kun Venäjä lopettaa hyökkäyksensä, kun Venäjä ryhtyy noudattamaan edes alkeellisimpia kansainvälisen oikeuden periaatteita. Täällä kotimaassa ovat pinnalla palkka-asiat. Näinhän siinä kävi, että kaikki palkansaajaryhmät haluavat enemmän kuin muut. Vakavasti ottaen, nyt kun julkisen sektorin naisvaltaiset alat saavat tällaisen palkkaohjelman, jolla pyritään kuromaan umpeen heidän liian suurta palkkaeroaan tänne teollisuuteen, niin toivon, että teollisuusliitto ja kumppanit ei lähde siitä, että heidän on saatava vähintään se sama kuin mitä saavat kirjastonhoitajat ja lastentarhaopettajat ja hoitajat ja muuta. Nyt nähdään, löytyykö sitä solidaarisuutta. Oiva tapa tulla vastaan palkansaajajärjestöjä olisivat tuloveron kevennykset. Ja niinpä Annika Saarikko on nyt puhunut niistä. Ne olisivat järkeviä, kokoomus on vaatinut, koska ensinnäkin vahvistaa ihmisten ostovoimaa,
Toiseksi verovastaantulolla saadaan maltillisempia palkkaratkaisuja, joka on tärkeää Suomen kustannuskilpailukyvylle. Kolmanneksi olisi oikeudenmukaista, että ihminen saisi omasta työstään vähän enemmän käteen itselleen. Ja neljänneksi tuloverotuksen kevennykset vahvistavat myös työnteon kannustimia, kun ne tehdään palkkoihin ja eläkkeisiin, mutta kun ei niitä tehdä sosiaaliturvatuloihin, kuten työttömyysturvaan. Eli Annika Saarikko, nyt ei tämmöinen sanamagia riitä. Nyt pitäisi sitten tehdä niitä tuloverovastaantuloja, eli alennuksia, jotka toisivat tätä hyvää tullessaan. Moikka!